Tervehdys. Tänään on 28. päivä syyskuuta 2020. Tänään on juhlalento. Minä ja kaksosveli, meillä on synttärit 54 vuotta, eli 108-vuotislento. Ollaan Sotkamossa, Vuokatissa. Keli on upea. Tervetuloa mukaan lennolle. Moi moi! Morjesta! 108-vuotislento. Näin on. Vuokatissa ollaan. 28. syyskuuta 2020. Tervetuloa lennolle. Lehmät lähti juoksemaan. Lehmät lähtee liikenteeseen tuolla pellolla. Niin. Joo, rauhoittuvat. Aika hyvin ennakoittuu suunnan. Karja. Ok, on Tuonne päin lähtivät. Oliko tästä juomapulloa missään noissa? Voi, koira-aitaukset on siinä. Siinä olisi koira-aitaukset. Ja nyt on väriä metsässä. On nättiä. Niin videon pätkää myös. Niin. No niin, 108. Näin on. Ilma on kuin morsia. Näin on. Pasille vielä semmonen homma tai Tää on nyt työalla. Ai miten nätisti tulee tuonkin, aurinko heijastuu tuohon järven pintaan. Meinaatko käydä? Tönästää. Niin. Korilla vähän. Eskolla on Haapalan Juhon puhelinnumero. Soitahan, niin sanoo, että ollaan tulossa. Haapalan vaaleita. Haapalan huima. Kehitetään semmonen uusi olut. Janottaa! Olutta! Olutta janottaa! Sitten tämäkin jo tuumasta auki. Joo, se auki. Ruokkosen kylä, Torikylä sun. Itse taitaa. Ja tuolla Pasi menee se Tenetti. Keskusta ollaan jo tässä ylittämässä. Mennään kohti Nuasjärveä. Oli, mutta jos ajatellaan syyskuun Naapurivaaraa. Naapurivaara. Nuasjärveä. Tuolla on Kajaa. Niin, minä muistan, että sinne alkanut tekee ehtoinen. Joo. Syötti ensin puolukata. Nyt voi olla jännä, kun tuosta lammesta tulla kuva. Joo, Peilikuva Joo, tuonne. joo. Näpä se laskee vähän tuossa. Jotkut sanoo Riivalinlampi. Se on tuo Riivalinlampi. Onko tuo kiinni tuo Angry Birds? Ei. Saat. Mitenhän niin? Ei oo yhtään auto.
On tällä kelillä ihan hyvä tuo polarisaation suori. Varmasti. Se on niinku Lokka, kumminkin vielä sen verran kova tuo aurinko. Lokka se on tuossa peltiyrityksessä tytöt yrittämässä nyt. Aha. Kun sehän peltikähkönen kuoli. Niin, tuo on se peltiyritys. Mähän missä jostakin luin. Siinä taisi olla, olisiko myös telkkarissa tai uutisissa ollut tämmönen. Niin oli. Että ne joutuvat pikaisesti siihen ja isänsä menehtymisen. Tuonne talon pihaa on laskenut ja otin ne ihmiset kyytiin, ne talon asukkaat. Kun kuljetettiin peltoon pitkin, ne tykkäs kovasti. Tuolta se juuma kierrittää noille rantaan. Niin. Mulla on semmonen muistikuva, että minä oon nähnyt hirvimiehiä täällä lennolla täällä syksyllä. Niin. Ja hirviä ja koiran haukkumilla. Niin. Minä otan nyt vähän alemmas ja minä yritän kurvata tuolla. Jos lähtee vetämään tässä Niin. mäenkin Napissa. Vauhtia 15 kilometriä tunnissa. Eikö lehmä tilautuessa? ajallaan rajattu tuossa. Oot sä Vesku miten kauan tällä nyt? Lauantai. Heikkiä, kävitkö moikkaamassa Joensuussa, kun olit? Juu, kävi. Minä sovin Heikin kanssa, että jos järjestetään se tapahtuma, niin Heikki tulee turvamieheksi. No sä ostaa se oma. Kyllä. Se homma hoituu. Minä nimittäin kuule yhtä mitään kun... Siinä on tosta just tuo linja tuossa peltojen. Joo. Ei ole vielä noussut jaloilleen pois. Ei ole. Ne tuntevat. Niin, että Vesahan se siellä. Mä katsoin äkkiseltä, että onko nuokin niitä, kun oli mustia lehmiä sillä lähtiessä, mutta... Nyt painaan kaasua, katsotaan mitä tapahtuu. Joutsen parville. Niin, tuo. Joo, lähtee pello. Osille olisit pyrkinyt varmaan. Niin. Ei. Onko se juoma kelpoista edes? Ja hyvänä aikana. Kohta ollaan viime marraskuun lentoreiti. Joo, silloin tultiin tuosta. Niin kuin näin. Välilasku tehtiin naapurille. Niin. No se ei taida kuitenkaan ihan metrille mennä aina samoja latuja. Harvemmin. Lisääntyykö vauhti vaan tuntuu, kun on lähempänä maata? Lisääntyy. Kato, se rupeaa varmaan vähän jo imemään. Joo, tulee sirkulaari virta. Äänet kirkkaat. Eikö yksityisellä tuo koulu vai mitenkään? Tuo vanha puoli, tämä missä on harja niin kuin tässä Niin. meistä poispäin. Se on. Se on yksityisen, mutta nuo on vielä kunnon.
Niin, Tuolla puolella. Kasvistolla on erinen asema täällä. Täällä on, eikö sinivuokkoa oo? Joo. Niin. On, se on se kemppainen. Kato, poliisi on sininen. Kuulkaa korpemme kuiskintaa, kylhien järvien loiskintaa. Isä sitten tosissaan yksi meidän tuttu mies kysyi meiltä koulussa leikittiin leikkiautolla setän luona, että mitähän noistakin tulee iso. Isä sanoi, että jos ei tule kunnon työmiehiä, niin pitää joku herra koulussa. Tuolla olisi vasemmalla vielä isompi. Tuolla takana näkyvälle pellolle laskeutta. Eikä. Kokeillaan, jos tuuli vie. Tosissaan tuossa ennen peltoa. Tullaanko maakaapelina vai missä tuo? Monesti näihin irtotaloihin tulee jo nykyisin maakaapeli. Vähitellen. Eikö sullekaan? On täällä. Tässä on kaasupulot sovi. Ammattimies. Hei, ammattimies. Taitonsa arvonsa ties, eikä mitään ammattimies. No niin, nyt vähän koppa. Jättää vielä lähemmin. Kato tuonne. Tielle. Niin. Se on siinä. Hienosti tuli. Hienoa. Hienoa. Me leikkiin niinku passelihomma. Yes. Näin. 16.36 eli tuntia 11 minuuttia. Puolitoista tuntia lento. Tunti 11. 11. Niin. Lento meni hyvin. Pikkusen kun Antti ja Esko nousee Antti ekana, niin käännetään tätä, että kaavetaan tuohon suuntaan niin kuin tuo. Kato, kun tää on nyt Eikö tää luketa tuon ojan yli? Vai? Kato, kun tuolta pääsee tulemaan. Tuolta minä katsoin. Kato suoraan. Joo, Tähän voidaan niin, kaataa. Tuossa on vaan tuo oja tuossa. Ei Mutta haittaa. se on rumpuun tuossa ojan päällä. Niin, okei. on. Ainakin yllätään nää. Oli. Silloin on Niin. hyvä. Antti Menee nousee ekana. Ja pikkusen minä lämmitän, niin käännetään tätä tosissaan kasirpuolesta reunaa, niin voit mennä Antti tuonne edes. Potslo joo. Helppo, pitäisikö nyt tulla ulos? Ei. On. Siinä on vaan täällä yläriksinä. Pati tulee ensin. Sano sitten kun lähellä. Joo, ei kato, annetaan tuon mennä ihan tonne. Sinä saat Pasi nousta, jos haluat. No niin. No niin, synttärilento meni erinomaisesti. 108 V. Tunti 10 minuuttia lennettiin upeassa säässä. Oikein hiki tuli. Oli niin lämmin. Upea ruska ja auringonpaisti. Nyt laitetaan pallo Ette muuten halua ryypätä. kasaan ja
lähdetään sitten mökselle ja saunomaan. Ja näin se elämä vaan jatkuu. Otellaan seuraavia lentoja. Moi moi! Niin. Oot kyllä visuinen äijä kun vielä. Eikö oo? Niin. Oot sinä voinut vähän sivussa. Oot se vähän sivussa. En oo. Juopoksi voivat haukkua, mutta nyt todistetaan muuta. Niin. Kyllä. Enkö? Älä laita hirveä. Nyt hyvä. No. Vielä siellä on. Ikääntymiselle. Näin on. Kiitoksia hyvistä juhlista. Yes. Paljon Näin. lentoja. Kyllä. Joo. On niin valtteri. Pistetään seuraavat. Maassakin on mukavaa. Antti on vielä ollut.